No niin, kello löi 15. Tervetuloa kaikille tähän Kuntoutussäätiön webinaariin ja aiheena tänään meillä on neurokirjon lapsen erityiset tarpeet vanhempien ja läheisten jaksamisen näkökulmasta. Ja tosiaan tämä tilaisuus tallennetaan ja tallennus on jo päällä. Aluksi yleistä infoa teille kaikille osallistujille, eli tällä kertaa osallistujilla ei ole mahdollisuutta avata mikrofonia tai kameraa, mutta kysymyksiä saa ja toivotaankin lämpimästi, että esitätte niitä siellä Q&A-osiossa ja yritetään jättää tänne tilaisuuden loppuun aikaa sitten ihan niihin kysymyksiin vastaamisiin ja saattaa olla, että asiantuntijat ehditään vastata niihin myös sit kirjallisesti siellä Q&A-osiossa tämän tilaisuuden aikana. Näitä materiaaleja tällä kertaa ei lähetetä osallistujille, mutta tallenne tosiaan toimitetaan tilaisuuden jälkeen kaikille ilmoittautuneille. Kuntoutussäätiöstä lyhyesti, eli tämän tilaisuuden mahdollistajasta. Kuntoutussäätiö mottona ehkä tämmöinen yhdessä vaikuttavampiin ratkaisuihin, eli täällä me rakennetaan ratkaisuja, jotka vahvistaa työkykyä ja toimintakykyä ja sosiaalista osallisuutta yksilöille ja organisaatioille. Kehitetään ammattilaisten osaamista, tuetaan arjen sujuvuutta, vahvistamme toimintaa vaikuttavasti ja monialaisesti. Ja meidän työ pohjautuu tutkittuun tietoon ja sitten myös asiakaskokemuksiin. Meillä on tänä vuonna juhlavuosi, täytetään 80 vuotta ja 80 vuotta tosiaan kokemusta tästä työelämän ja työkyvyn kehittämisestä. Ja Kuntoutussäätiössä yhdistyy uusin tutkimustieto, asiakaskokemus ja käytännön kehittämistyö. Ja meillä on yli 30 asiantuntijaa ja hyvin syvällistä osaamista paitsi tämän päivän aiheesta, niin työkyvystä yleisesti, oppimisesta, moninaisuudesta ja neuromoninaisuudesta. Täällä tehdään tieteellisesti, menetelmällisesti ja eettisesti korkeatasoista tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotyötä. Mutta tämän päivän tilaisuuteen meillä on tavoitteena tarjota vanhemmalle tai läheiselle tietoa ja tukea, kun lapsella on erityisiä tarpeita. Siellä saattaa linjoilla olla muitakin kuin vanhempia tai läheisiä, mutta kohderyhmänä ollaan ajateltu nimenomaan niitä ihmisiä, joiden lähipiiriin näitä neurokirjon lapsia kuuluu. Meillä on kokemuspuhuja, eli kuulette erään vanhemman kokemuksia tästä teemasta ja sitten esitellään arkisia keinoja hyvinvoinnin ja palautumisen tueksi. Ja voi tosiaan kysyä, jakaa ajatuksia ja löytää uusia näkökulmia muiden osallistujien kanssa siellä chatin tai Q&A-osion puolella. Puhujina meillä on tänään minä, eli Johanna Stenberg, neuropsykologia, väitöskirjatutkija, ja sitten meillä on Marjo, Anni ja Erna. Voisitte ihan lyhyesti itsenne esitellä tässä kohtaa, vaikka tässä järjestyksessä. No niin, oikein hyvää päivää kaikille, eli Marjo Naukkarinen ja taustaltani tulen tuolta koulumaailmasta erityisopettaja, mutta ollut myöskin vetämässä muun muassa vanhempien ryhmiä, joilla on sitten lapsilla ollut hahmotusvaikeuksia ja tällä hetkellä teen sitten hanketyötä puheen ja kielen kehityksen tuen parissa. Anni, ole hyvä. Kiitos. Eli olen tosiaan Anni Hausen ja olen sosionomi, neuropsykiatrinen valmentaja ja ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti. Ja tällä hetkellä teen töitä kuntouttavan työtoiminnan kehitysvastaavana ja työvalmentajana. Erna voi jatkaa. Hyvä, kiitos. Mä olen Erna Alitalo Kuntoutussäätiöstä rahoitus- ja TKI-päällikkö ja nyt täällä tänään juttelemassa sitten vähän kokemusnäkökulmaa. Mukava olla täällä teidän kanssa. Kiitos paljon kaikille teille. Ja sitten meillä on siellä talon puolesta vielä Irina ja Maiju fasilitoimassa auttamassa tämän tilaisuuden toteuttamisessa. Ja omasta roolista sen verran, että tämän neuropsykologin Viitan lisäksi toimin Kuntoutussäätiössä oppimisen ja mielenterveyden tuen kehittämispäällikkönä. Eli oppimisen tukemisesta on pitkäaikainen oma kokemus täältä. Pidemmittä puheitta, käydäänkö asiaan? Ja ensimmäisenä annan puheenvuoron Marjolle, ole hyvä. Kiitos Johanna. Tästä me sitten päästään päivän asiaan lyhyen ytimekkäästi, eli neurokirjon lasten erityisiin tarpeisiin. Ja käsitteenä neurokirjo itse asiassa kattaa kaikki neurotyypit, eli ihan kaikki ihmiset.
Ja jos sitten puhutaan niin sanotuista neurokirjon piirteistä, niin niillä usein viitataan yksilön ominaisuuksiin, jotka juontuvat valtavirrasta poikkeavalla tavalla tietoa käsittelevistä aivoista. Ja piirteet ilmenee sitten muun muassa käyttäytymisessä, tunteiden säätelyssä, ajattelussa, sisäisessä kokemusmaailmassa ja niin edelleen. Ja näistä neurokirjon lasten erityisistä tarpeista puhutaan usein niin ADHD:n, autismikirjon, Touretten, kehityksellisen oppimisvaikeuksien eli matikka-vaikeuden sekä hahmotusvaikeuden tai kehityksellisen kielihäiriön yhteydessä. Ja näissä voi toki olla päällekkäistymistäkin ja voi olla toki niinkin, että mitään diagnoosia ei edes välttämättä olekaan. Ja kuitenkin aina on tosi tärkeää se, että muistetaan, että nämä tämmöiset erityiset tarpeet, niin ne ei tee kenestäkään huonoa tai tyhmää ja kaikilla on aina olemassa niitä omia yksilöllisiä vahvuuksia. Ja mä oon tähän nyt vähän koonnut tämmöistä sanapilvenä sitä, että mitä ne lapsen yksilölliset erityiset tarpeet mahdollisesti siellä arjessa voi olla. Ja tämä ei tosiaan ole missään tapauksessa kaiken kattava ja voi olla paljon muutakin, mutta tällä sanapilvellä nyt pyrin hieman kuvaamaan tätä erityisten tarpeiden laajuutta arjessa ja muistutan siitä, että kunkin lapsen tarpeet on aina nimenomaan yksilöllisiä. Ja kyse voi tosiaan olla monista asioista, kuten toiminnan ohjauksesta, aistisäätelystä, käyttäytymisestä, sosiaalisista tilanteista, tunne-elämästä, mielialasta, impulsiivisuudesta, jumittumisesta, kuormittumisesta ja niin edelleen. Eli tämä tämmöinen erityisten tarpeiden kirjo on aivan valtava ja me ei tänään näitä nyt hirvittävän yksityiskohtaisesti sitten perata, että mitä kaikkea nämä sitten voi olla, kun usein vielä sitten nämä erityiset tarpeet voi vielä sitten päällekkäistyä. Eli lapsella yksilöllisesti voi olla sitten moniakin erityisiä tarpeita. Ja tänään nimenomaan meillä on keskiössä erityisesti teidän vanhempien ja myöskin muiden läheisten jaksaminen, ketä siellä linjoilla on. Mutta vastaan tässä todella nopeasti yhteen esitettyyn kysymykseen. Koulussa tuki ei ikinä edellytä diagnoosia. Koulun tuki on aina tarpeisiin vastaamista. Kiitos tästä. Jatketaan päivää eteenpäin. Kiitos Marjo. Sitten otankin minä vähän kapulaa seuraavaksi, eli puhun erityisestä vanhemmuudesta ja sen herättämistä tunteista. Yleisesti ehkä ajatellaan, ja mitä omakin kokemus on niin kuin asiakastyöstä tuonut esiin, että nehän ei ole mitään tiettyjä samoja tunteita, mitä eri ihmisille samoissakaan tilanteissa herää, vaan usein puhutaan niin kuin siitä, että tunteet vaihtelee, ja ehkä tämä tämmöinen erityinen vanhemmuus sit herättää semmoisia vähän niin kuin nopeasti vaihtelevia tunteita monesti, ja sitten ehkä keskenään ristiriitaisia, että ei pidä mun mielestä ajatella, että se on jotenkin pelkästään kauheata tai raskasta tai kuormittavaa tai jotakin ikävää, vaan kuitenkin puhutaan vanhemmuudesta, joka on pohjimmiltaan aika niin kuin hieno ja tärkeä asia monelle ja monelle jopa se niin kuin elämän tärkein rooli, että saa olla äiti sille omalle lapselle, saa olla isä sille omalle lapselle ja jotenkin ajattelisin, että se on se niin kuin tärkein lähtökohta, että ne tunteet, mitä erityinen vanhemmuus herättää, niin ennen kaikkea ne on niin kuin voimavara ja myös semmoinen normaali ihmisyyteen ja vanhemmuuteen kuuluva juttu, ja siellä on tosi paljon varmasti semmoisia voimavaroja tuovia tunteita myös, ja sitä ihan iloa, arkea ja mielihyvää ja voimaa tuovia juttuja, ja sen takia nostinkin tähän ensin esiin nämä tämmöiset rakkauden, ylpeyden ja erityiset ilon tunteetkin, että ajattelen, että tämmöinen erityisyys saattaa tuoda myös sit erityisen mukavia tunteita ja yllättäviä tilanteita ja hauskoja juttuja myös sinne arkeen, ei pelkästään sitä ikävää haastetta, vaikka siitä monesti tietenkin puhutaan ihan ymmärrettävistä syistä. Ja toki niitä ikäviä tunteita sinne kuuluu, ja sen takia tämmöinen webinaarikin on niin kuin järjestetty, että tunnistetaan se, että sitä kuormitusta sinne arkeen ne tunteetkin tuo, ja listasin tuohon, mitä kaikkea se voi olla sitten. Se riippuu tietysti siitä yksilöllisestä tilanteesta sekä sen lapsen ominaisuuksista ja siitä, että mikä sitä erityistä tarvetta sinne nyt aiheuttaa, mutta myös siitä vanhemman niin kuin henkilöstä, että kuka hän on, minkälainen ihminen hän on, mikä on se tausta ja mikä on se tilanne, missä eletään. Mutta
paljon kaikenlaista kuormitusta voi tosiaan tulla täältä tunne-elämän puolellekin. Moni saattaa miettiä sitä, että tulevaisuutta ihan kun on niitä erityisiä tarpeita ja haasteita siellä arjessa ja vaikka koulussa, niin miten tässä niin kuin tulevaisuudessa käy. Että semmoinen huoli tulevaisuudesta on monelle oman lapsen puolesta ihan semmoinen relevantti juttu. Sitten moni tuo esiin yksinäisyyttä tai semmoista erillisyyttä, että varsinkin jos ei ole saanut oikein nimeä sille asialle, että mikä siellä perheessä niin kuin on tai aiheuttaa sitä arkista kuormaa ja ei ole vaikka vertaistukea, ei ole mahdollisuutta jakaa niitä omia kokemuksia, niin voi olla semmoista yksinäisyyttä ja erillisyyttä siitä kummuten. Sitten ne tilanteet arjessa voi olla nopeita, voi tunteet leimahtaa puolin ja toisin, voi joutua tekemään ratkaisuja aika sillä tavalla impulsiivisesti, intuitiivisesti, niin se voi herättää epävarmuutta ja semmoista tunnetta, että onko mä nyt tehnyt oikein ja mihin tämä nyt perustuu ja pitäisikö seuraavalla kerralla tehdä toisin, kun ei ole semmoista ohjekirjaa kaikenlaisiin tilanteisiin, että miten vanhempana pitäisi toimia. Sitten moni voi kokea tämmöistä häpeätäkin sen takia, että lapsi on erilainen kuin muiden lapset, tai voi olla aika voimakas tunne siitä, että oma lapsi on jotenkin erilainen, tai perheessä asiat tehdään jotenkin eri lailla, ja sitten se voi herättää tietyissä tilanteissa häpeänkin tunteita. Tämä voi olla monella aika semmoinen raskas tunne kantaa mukana, mutta kaikilla ei tietenkään ole. Että mitä paremmin tuntee oman lapsen ja itsensä ja omat tarpeet ja oman tilanteen, niin sitä helpompi myös sitä niitä sosiaalisia tilanteita on mahdollisesti sitten niin kuin sietää ja käydä läpi. Ylipäänsä, että miltä se meidän perhe näyttää ulospäin, voi joillekin ihmisille olla myös tämmöinen tunteita ja kuormitusta aiheuttava seikka. Sen lisäksi, että on ne itse tilanteet, joiden kanssa tarvitsee mahdollisesti arjessa selviytyä. Ehkä tämä näistä tunteista, eli vaihtelevia, erilaisia, yksilöllisiä, mutta monesti voi olla aika äärimmäisiä ja itsessään kuluttavia ne tunteet. No sitten tähän erityisen vanhemmuuden niin kuin tuomiin voimavaroihin ja haasteisiin, niin listasin asioita, että mikä voisi olla sillä tavalla niin kuin erityiseen vanhemmuuteen niin kuin sinänsä liittyvä juttu. Edelleen korostan sitä, että perheet on aina yksilöllisiä, kaikilla on omat juttunsa, eikä kaikilla ole kaikkia tässä esityksessä niin kuin esitetyistä jutuista, mutta voisi ajatella, että niin kuin haastepuolella erityisessä vanhemmuudessa monessa perheessä on tavallista suurempaa stressiä ja ylikuormitusta ihan arkisista asioista, että saadaan niitä siirtymiä, saadaan kouluun lähtöä, saadaan läksyjä ja tämän tyyppisiä asioita hoidettua. Sitten voi olla korostunutta tarvetta asioiden suunnitteluun ja ennakointiin, se on varmasti aika yleistä. Korostunutta tarvetta palautumiseen ja sen niin kuin järjestämiseen ja niin kuin tekemällä tekemiseen. Sitten siihen vertaistukeen, kokemusten jakamiseen toisten ihmisten kanssa ja myös ihan niille konkreettisille keinoille tarvetta, että niistä vaikeimmista tilanteista pääsisi helpommin niin kuin eteenpäin tai pystyisi sietämään niitä ja niin kuin jotenkin hyväksymään, että näin tämä meillä nyt menee. Sitten taas mitä voimavaroja tämä erityinen vanhemmuus voi tuoda, niin ajattelen, että yleensä erityisiä tarpeita omaavat lapset omaavat myös erityisiä niin kuin vahvuuksia, erityisen hyviä juttuja, semmoisia piirteitä, mistä on tosi helppo niin kuin olla iloinen ja ylpeä. Ja niiden tunnistaminen ja huomaaminen siellä arjessa on myös tosi tärkeää. Sitten kehityksen, kun lapselle tulee koko ajan ikää ja lisää taitoja sen myötä, niin sitten niiden tilanteiden huomaaminen, että missä mennään eteenpäin. Tai jos saadaan jotain tukea, niin mitä hyvää se tuo sinne perheeseen. Monilla tulee paljon omia oivalluksia ja oppimiskokemuksia koko ajan, kun sitä elämää elää ja oppii niistä arjen tilanteista. Vertaiskokemukset tuo monelle voimaa ja vahvuutta. Ja sitten ihan se vahvuuden tunne, ajattelen, että monella tulee semmoinen vahvan vanhemman identiteetti, että hitto, näin monesta asiasta mä oon jo selvinnyt ja tämmöisiin juttuihin mä oon venynyt, että en olisi itsekään uskonut ja pystyy saamaan jotkut ihmiset siitä sitten voimaa. Hetkittäin ainakin. Ja sitten on kuullut tällaisiakin kokemuksia, että on ollut hirveän voimaannuttavaa, kun on saanut jossain tilanteessa olla ihan tavallinen perhe, eikä ole tarvinnut niin kuin koko ajan miettiä, että miksi näitä ilmiöitä nyt sitten eritellään ja kutsutaan, ja mikä diagnoosi ja mikä piirre ja mikä haaste, vaan on ihan rauhassa saanut vaan perheenä olla muiden perheiden niin kuin mukaisesti jossain. Tämän tyyppisiä asioita. Ja ajattelisin, että sitten vielä olisi aika kuunnella elävää elämää, esimerkkejä, eli mennään tähän Ernan puheenvuoroon omasta
kokemuksesta. Ole hyvä, Erna. Kiitos Johanna, ja tästä on kyllä todella hyvä jatkaa, koska siis tässähän nämä, mitä sä jo sanoit näistä tunteiden vuoristoradasta ja muusta, niin erittäin samaistuttavia asioita hyvinkin paljon, ja sitten toisaalta juuri nuo, että mitkä tuossa nyt sitä haastetta sitten tässä jatkuvasti arjessa tuo, ja mikä toisaalta sitten sitä voimaa ja sitä jotenkin omaa kokemusta, iloa ja onnellisuutta myös tähän elämään, niin ihan niin kuin pystyn hyvin näihin kaikkiin allekirjoittamaan, mitä tuossa sanoit. Ja ehkä ihan ensimmäiseksi mä haluan sanoa meille kaikille, ketkä linjoilla on ja jonkunlaisen erityisiä tarpeita omaavan lapsen siellä tai teillä siellä perheessä on, niin kyllä me aikamoisia tyyppejä ollaan, kun me näitä ihmisiä täällä viemme eteenpäin ja ollaan heidän rinnallaan ja katsotaan tätä elämää yhdessä. Tässä on mun yksi tyyppi kuvassa. Minä en ollenkaan kastu äiti, ja näitä tilanteita tulee päivässä aika monta, että hän keksii ja oivaltaa kaikenlaista mukavaa juttua. Hänellä on aika aktiiviset aivot ja hän näkee maailmaa välillä ihan omilla erilaisilla tavoillansa ja siitä sitten tulee mukavia ristiriitatilanteita niin tuolla koulussa kuin sitten välillä kaikissa erilaisissa arkisissa ympäristöissä, kaupassa tai missä tahansa ollaankaan. Ja sitten kun siihen liittyy vielä hieman sellaista, no niin, mennäs taustalle, hieman sellaista impulsiivisuutta ja välillä vähän äkkipikaisuutta ja kuormittuneisuutta, niin sittenhän me ollaan täällä saatu miettiä kaikenlaista, että miten asioita tehtäisiin. Ja nythän tässä ihan täällä minun kanssani tätä päivää viettää, kun vähän flunssassa on. Mutta pistä Johanna vaan seuraava dia, niin muutamia tämmöisiä pointteja, mitä mä ajattelisin, että on ollut oivalluksia matkan varrella. Ja mä ajattelen, että se ensimmäinen ehkä on ollut semmoinen, että tosi niin kuin jotenkin siinä muutamat vuodet meni siitä, että käytiin läpi ja joka puolelta tuli niin kuin, ja edelleen tulee. Ja tämä on se, mitä joutuu ehkä käymään niin kuin vastaan aika paljonkin, että no miten me kasvatamme tätä lasta ja teemmekö me nyt niin kuin rajoja oikein ja kannustamme oikein, käytämmekö tarratauluja oikein ja muuta vastaavaa. Ja sitten kun sitä niin kuin kokeilee kaikenlaista, niin lopulta niin kuin ehkä hyvä niin kuin myöntää sitä, että no hei, ei tämä nyt ole niin kuin kyse kasvatuksesta, vaan itse asiassa tämä on niin kuin nyt, tämä on tätä meidän elämää. Tässä on jotain muuta ja tämän kanssa niin kuin opetellaan elämään ja menemään eteenpäin. Pistä vaan Johanna sieltä seuraava mun pointtini tulemaan. Eli sitten niin kuin siitä oikeastaan se, mitä niin kuin lähtenyt itsekin miettimään, niin on juuri sitä, että no ensinnäkin kenen näkökulmasta jokin on haastavaa ja miksi. Ja mitä mä oon monien mun tuttavaperheiden kanssa, jossa sattumalta myös on kaikenlaista neurokirjailua on, niin jotenkin ollaan mietitty paljon myös sitä, että se itse asiassa semmoinen sopeutuminen tai jotenkin niin kuin se, että nyt saisin lapsen jotenkin toimimaan oikein tai itseni toimimaan oikein, niin se ei itse asiassa välttämättä olekaan mitenkään se hyvä asia, että meillä saattaa yhteiskunnassa olla semmoisia juttuja, mitkä ei ole kenellekään hyviä ja ehkä me, ketkä vähän ollaan neurokirjolla, niin nähdään niitä kohtia, miten jossain kohdissa olisikin vähän mahdollisesti parempi toimia. Eli niin kuin ehkä semmoista vähän kyseenalaistamista myös, että no kenen näkökulmasta jokin sitten on haastavaa ja miksi. Mutta totta kai nämä jutut, jotkut on ihan niin kuin on haastavaa arjessa ja siinä sitten, että miten sitä omaa optimismia ja sitä niin kuin ajatusta siitä optimismista pitää yllä. Miten suhtautuu siihen, kun niin kuin sanotaan, että tee tällä tavalla ja kokeile tällä tavalla, mutta kun itse tiedostaa sitä, että no hei, jotain asioita voidaan, niin kuin, että tapahtuu tavallaan jotain muutosta johonkin suuntaan, mutta oikeastaan tämä on se tilanne, joka tulee jatkumaan eri tavoin eri kohdissa elämää. Tämä on se meidän perhe, tämä on sitä meidän elämää, mutta kuitenkin se, mitä itse olen sit löytänyt, niin on noita työkaluja tuohon jatkamiseen ja niin kuin siihen jatkamisen jaksamiseen, ja sitä varten tämäkin webinaari on hyvä aiheeltansa. No sitten se, mikä ehkä meidän perheessä on ollut se semmoinen kaikista oivaltavin ja keskeisin juttu, niin on ollut se, että monet ne haasteet, mitä on siellä arjessa, niin ne kytkeytyy jollain tavalla jonkun perheenjäsenen kuormittumiseen. Ja niin kuin sitä ei välttämättä tarvitse lähteä löytämään, että
tai niin kuin sitäkin on hyvä pohtia, että mistä ne kuormittumiset tulee, mutta ehkä enemmän niin kuin se, mihin itse olen koittanut kiinnittää huomiota, niin on sitä, niin kuin, että turvata sitä olemista kuormittuneena. Havainnoida ja huomata se, että milloin se kuormittuminen tapahtuu ja sitten, niin kuin, että miten siinä kohdassa pystytään olemaan ja tekemään, niin se on ollut ehkä se semmoinen keskeisin juttu, mitä on niin kuin miettinyt. Ja no, tämän mä halusin tänne nyt nostaa, koska no, tuolla tuli jo Johannallakin esille ja Marjolla, että se, mikä sit usein esimerkiksi siihen kuormittumiseen liittyy tai muuta, niin se on nyt yksinkertaisesti vaan fakta, että jos joku perhe mulle selittää, että he tulevat koulusta kotiin ja lähtevät puolessa tunnissa seuraavaan harrastukseen ja näin edelleen, niin ei, meillä ei tehdä sitä niin. Aikaa pitää varata tosi paljon esimerkiksi kaikkiin siirtymiin, muuttuneisiin tilanteisiin ja muuta, ja silloin siitä pitää vaan tehdä semmoista jouhevampaa ja ymmärtää niitä muutoksia siinä, mitä päivän mittaan tapahtuu. Eli vaan se, että eipäs niistä tilanteista sitten totta kai ne aina välillä ärsyttää ja jotain, mutta niistä vaan sitten mennään. Se on se, millaisen elämä tässä menee. Pistä Johanna vaan sieltä seuraavat pointit. Kokeileminen. Eli tämä liittyy vähän ehkä tuohon, että kenen näkökulmasta jokin on haastavaa ja miksi. Niin se, mitä olen itse miettinyt paljon, niin on se, että pitää vaan kyseenalaistaa ehkä niitä normeja ja etsiä omat ratkaisut. Etsii omat ratkaisut ja esimerkiksi niin sitä on just miettinyt, että rajat ja seuraukset ei toimi kaikille ihan sillä tavalla, että se on semmoinen yleinen, mitä siinä kasvatuksessa ohjeistetaan, että nyt pitää tällaisia rajoja ja näyttää, että tästä tulee tätä seurausta, mutta kaikkien aivoille se ei ihan toimi. Sitten vielä viimeiset sieltä, eli no sitten se yksi keskeinen, mikä ehkä tänään tässä meillä teemana, niin myös tämä armollisuus itselle ja sitten ehkä kun mietitään sitä vanhemman voimavaroja, niin sitä kautta myös vähän sen miettiminen, että aika usein, jos sillä lapsella on erityisiä tarpeita, niin kyllä on niitä minulla itsellänikin. Mitkä on ne mun erityisyydet, mitkä auttaa sitä meidän perhettä tai arkea toimimaan paremmin. Käytännön juttuina niin mun lapset tietää, että äiti tarvitsee välillä korvatulpat korviinsa, koska hän ei kestä näitä meluja täällä kotona. Äiti on oppinut kantapään kautta sen, että kannattaa syödä iltapäivällä ennen kuin lähtee hakemaan lapsia päiväkodista ja koulusta, koska silloin pitää olla kaikki energiatasot kunnossa, kun ottaa heidän tunteet vastaan, niin ei voi olla itse niin kuin unohtanut omaa päivärytmiänsä. Äiti tietää sen, että välillä pitää nukkua 11 tuntia yössä, että saa tasattua sen oman jaksamisensa ja pitää saada keskityttyä omiin mielenkiinnon kohteisiin. Ja muun muassa viimeaikaisesti, minkä mä oon hoksannut, niin on, että kun lapsella on ehkä tullut yhä enemmän tällaista stimmailua, eli erilaista liikekieltä, niin mä havaitsen sen, että se ihan yksinkertaisesti, kuinka paljon hänen kätensä ja jalkansa liikkuvat, niin aiheuttaa mulle aisti ylikuormitusta, ja sitä mä koitan sitten sietää. Mutta sieltä tulee viimeinen pointti, Johanna, kun painat, niin meidän perheen oma juttu, eli me ollaan tällainen perhe, ja niin kuin sä Johanna sanoit tuossa, että oikeastaan tästä tulee myös se vahvuus ja ilo ja onnellisuus jatkaa, eli myös näistä kaikista, mitä meillä on tosi upeita juttuja meidän perheessä, ja niin kun mennään tätä eteenpäin, niin siitä tulee se vahvuus ja jaksaminen. Viimeisellä tuolla dialla mulla onkin tuollainen niin kun jotenkin meitä kaikkia muistuttavan kuva, eli ollaan me sitten niin kuin missä kohdassa tahansa sitä neurokirjoa, niin kuin Marjo sanoi, että neuromoninaisuushan sisältää niin kuin kaikkia eri neurotyyppejä, niin me kaikki katsotaan sitä maailmaa vähän sieltä omasta näkökulmastamme, niin ne koulun opettajat, niin ne sote-palvelujen asiantuntijat, kuin sitten ehkä me, jotka siellä välillä ollaan asiakkaina tai koitetaan tuoda niitä lapsen erityistarpeita esille, niin kaikki me vähän omasta näkökulmasta katsotaan, ja hyvä sitten on jotenkin koittaa ymmärtää ja sitä toisenkin näkökulmaa ja tuoda aina kaikki eri näkökulmia esille. Tässä olisi mun ollut puheenvuoroni. Kiitos, Erna. Yes. Sitten me siirrytään Annin vuoroon seuraavaksi. Yes, kiitokset. Ja kiitos Erna, kun jaat teidän omaa tarinaa. Kuten tässä on jo todettukin, niin neurokirjon piirteet voi kuormittaa
lapsen itsensä tai kokijan itsensä lisäksi toki myös lähipiiriä, niitä vahvuuksia siinä samassa ja hyviä puolia unohtamatta. Eli vanhemmuus voi olla samaan aikaan palkitsevaa ja kuluttavaa. Ne ei toisiaan sulje pois. Se, miten kasvattaja pystyy tai pyrkii ennaltaehkäisemään niitä omia uupumusoireita, on koko perheen hyvinvoinnin kannalta tosi olennaista. Ja tähän niitä tehokkaimpia keinoja on arjen selkeiden rakenteiden luominen, ennakoiminen, asianmukaisen tuen hakeminen ja omasta hyvinvoinnista huolehtiminen. Ja näihin hieman pureudutaan nyt seuraavissa dioissa. Ennen kuin mennään itse keinoihin, niin vielä hieman siitä, että minkä takia nimenomaan neurokirjon lapsen kasvattajan jaksamiseen on tärkeää panostaa, on toki se, että vanhemmalla on usein lapsensa huoltajan lisäksi monia muita rooleja. Sitä toimii lapsen terapeuttina, asianajajana, tietynlaisena koordinaattorina ja tulkkina, jotta tavallaan maailma ja lapsi pääsee puhumaan samaa kieltä. Tällaisena yksittäisenä nostona Autismiliitto toteutti vuosina 2018 ja 2024 saman kyselyn, jossa kartoitettiin autismikirjon lapsen ja nuorten vanhempien jaksamista. Ja näissä molemmissa todettiin vanhempien jaksamisen olevan tosi äärirajoilla. Näissä kyselyissä vanhemmat nimes jaksamistaan tukeviksi asioiksi perheen, ystävät, työn, vertaistuen ja sen, jos heille jäisi mahdollisuus käyttää aikaa myös näihin omiin harrastuksiin. Olisi tärkeää huomata ja ymmärtää se, että vanhempien jaksamisen tukeminen on yhteiskunnallisesti tosi tärkeää ja se edellyttää konkreettisia toimia, kuten palveluiden saatavuuden parantamista. Näitä konkreettisia toimia voi olla työelämän joustavuuden lisääminen, esimerkiksi etätyömahdollisuuden lisäämisellä ja joustavilla työajoilla, vertaistuki ja sen saavutettavuus ja avoin yhteiskunnallinen keskustelu näiden erilaisten ratkaisujen löytämiseksi. Ja sitten jos klikkaa eteenpäin, niin tässä on työssä jaksamiseen muutamia pointteja. Eli keskustelun työkyvyn tuesta voi aloittaa työntekijä itse, esihenkilö tai kollega, jos huomaa jotain huolestuttavia piirteitä toisen jaksamisessa. Yksityiselämän haasteet herkästi heijastuu myös töihin ja se on tosi inhimillistä ja siihen toivotaan lisää ymmärrystä. Ja silloin on tosi tärkeää, että näihin työjärjestelyihin pystytään matalalla kynnyksellä hakemaan sitä tukea. Tällaiset työjärjestelyihin ja muuhun liittyvät keskustelut käydään ensisijaisesti oman esihenkilön kanssa, mutta on hyvä huomata, että tarvittaessa tukena voi olla myös työterveyshuolto. Ja sitten näistä rutiineista. Hyvin suunniteltu säännöllinen arkirytmi vähentää arjessa tapahtuvia konflikteja ja myös keventää kuormittavia hetkiä, eli voi hyvin toimia tosiaan tällaisena ennaltaehkäisevänä toimena myös. Silloin kun se arjen perusrakenne on kunnossa, niin kaikki osapuolet tietää, mitä odottaa ja sitä kautta voi säästää molempien voimavaroja. Näitä toimivia rutiineja voi olla esimerkiksi visuaaliset päiväjärjestykset, jotka toimii joidenkin kohdalla tosi hyvin, selkeät ohjeet siirtymätilanteissa ja sitten esimerkkinä aamu- ja iltatoimien palastelu samoin kuin muiden tehtävien. Vanhemman omaa jaksamista tässä arkirytmin luomisessa tukee se, että kotitöiden ja lapsen ohjaamisen vastuuta jaetaan mahdollisuuksien mukaan. Eli jos on useamman vanhemman perhe, niin sitten pidetään huolta siitä, että yhden harteille ei kaadu tämä kaikki. Sitten nämä ennakkosuunnitelmat, eli suunnitelma siitä, miten toimitaan, jos asiat ei suju odotetulla tavalla. Eli tehdään sen ensimmäisen suunnitelman lisäksi myös toinen, kolmas ja neljäskin suunnitelma siltä varalta, että miten tilanteessa edetään. Sitten perheen yhteinen viikkosuunnittelu, johon lisätään myös vanhemman omat lepohetket ja sitä kautta voidaan näyttää sitä, että myös se lepo meille jokaiselle on yhtä tärkeää ja arvokasta. Eli tällainen viikkosuunnittelu, johon lisätään tavallaan näitä
arjen luksukseksi. Joskus miellettyjä asioita näyttää kuitenkin sit koko perheelle sen, että nämä kaikki asiat on tärkeitä eikä niitä lähdetä arvottamaan. Arjen mielekkyyttä lisää myös tällaiset yhteiset positiiviset rutiinit, jotka antaa voimavaroja, eli myös se yhdessä tekeminen voi lisätä yksilön voimavaroja. Ja sitten tosiaan on tärkeää oppia tunnistamaan ne päivän kuormittavimmat hetket ja osata varautua niihin. Sitten mä laitoin tähän tälleen näitä arjen peruspalasia, joihin on hyvä kiinnittää huomiota. Uni on tosi tärkeä elementti, kuten Ernakin tässä omassa puheenvuorossaan jakoi. Ja siihen tulee kiinnittää huomiota, koska silloin kun on hyvin levännyt, niin jaksaa myös siinä omassa arjessaan ja jaksaa siinä vanhemmuudessa ja osaa tehdä niitä omalta osaltaan joustavia suunnitelmia. Tähän voi tietenkin omatoimisestikin vaikuttaa esimerkiksi huolehtimalla hyvästä unihygieniasta ja siitä, että miten esimerkiksi käyttää älylaitteita ennen nukkumaan menoa. Mutta on myös hyvä muistaa se, että unen tueksi voi hakea apua myös ammattilaisilta. Liikunnalla on paljon myönteisiä vaikutuksia stressinhallintaan, uneen ja elämänlaatuun. Ja liikunnan ei tarvitse tarkoittaa sellaista hurjaa urheilusuoritusta, vaan se voi olla sellaista hyvin lyhyttäkin ja mukavaa ja leikkisää liikettä siellä arjen keskellä. Voiko se tarkoittaa omalla kohdalla esimerkiksi venyttelyhetkeä heti aamusta tai sitä, että pääsee hetkeksi aikaa kävelylle metsään vai pitääkö sitä jonkun pienen tanssitauon arjen askareiden välissä? Sitten ravinto on toki tosi tärkeä osa tätä meidän arjen palapeliä ja mitä monipuolisemmin pystyy syömään, niin sen paremmin sitä lähtökohtaisesti voi. Tämä voi olla tosi hankala palanen tässä yhtälössä silloin, jos on esimerkiksi joitain aistiherkkyyksiä, jotka saattaa liittyä ruoan koostumukseen, mutta sitten voi miettiä sitä, että onko esimerkiksi joku perheen yhteinen keittokirja, johon pystyisi kokoamaan sellaisia ruokia, joita voisi tehdä suuren satsin kerralla ja niin säästää sitten aikaa siinä arjessa. Sosiaalisten suhteiden osalta on tärkeää miettiä sitä, että onko mahdollista esimerkiksi sopia viikkoon sellaisia aikuisten yhteisiä hetkiä, onko esimerkiksi mahdollisuus lähteä kävelylle jonkun hyvän ystävän tai naapurin kanssa tai sitten siirtyy omaan tilaan puhumaan ystävän kanssa puhelimessa. Tämä oma aika on tosi olennainen ja iso juttu, eli on hyvä miettiä, mitkä on niitä asioita, joiden avulla itse pystyy siinä arjessa palautumaan. Onko mahdollista ottaa siihen päivään esimerkiksi aikaa omalle käsityöharrastukselle tai voiko sinne kalenteriin tosiaan laittaa aikaa molemmille vanhemmille säännöllisesti. Ja viimeisenä vielä mielihyvä, eli mietitään sitä, mitkä asiat tuo mulle iloa ja mitkä tuntuu mun mielestä hyvältä. Voi esimerkiksi tehdä ihan sellaisen konkreettisen listan paperille asioista, jotka on minun mielestä mukavia. Laittaa siihen vaikka lempibiisin ylös ja muistaa kuunnella sen aina aika ajoin, jotta sitten saa sinne arkeen niitä iloisia, mielihyvää tuottavia hetkiä. Ja tästä itsemyötätunnosta oikeastaan mun mielestä tämä otsikko melkein kertoo kaiken olennaisen, eli on tärkeää muistaa, että riittävän hyvä on riittävän hyvä. Vanhemmuus on sellainen asia, jossa ei kuitenkaan mitään mitaleja oikeastaan jaeta, niin se, että ei tarvitse myöskään aina tähdätä sellaiseen 10+ suoritukseen. Ehkä yksi asia, mikä siinä vie eteenpäin, on se, että pyrkii olemaan vertailematta sitä omaa tilannetta muihin ja löytää nimenomaan sen ajatuksen, että tämä on meidän perhe, tämä on meidän tarina, tämä on meidän tapa olla ja se on tosi hyvä. Se, että lähtee suorittamaan vanhemmuutta, johtaa herkästi siihen väsähtämiseen, joka sitten taas heijastaa koko perheeseen. Ja riittävän hyvä voi löytää, kun pysähtyy tosiaan pohtimaan, mikä on sille omalle perheelle ja omalle jaksamiselle tärkeää ja sitten lisätä sitä.
Sitten vielä vinkkinä, että jos tuntuu, että on ikään kuin ehkä kadottanut itsensä ja sen, että mitkä on niitä omia juttuja, niin tällainen mielenterveyden käsi on valtavan hyvä apuväline siihen, että löytää taas ne omat mielenkiinnon kohteet, ne omat tarpeet, jotka on saattanut jossain kohtaa jäädä unholaan. Ja tämän apuvälineen avulla on mahdollista sitten näihin palasiin keskittyä ihan yksityiskohtaisesti. Eli tässä mielenterveyden kädessä käydään läpi arjen rytmiä, unta ja lepoa, ravintoa ja ruokailua, ihmissuhteita ja tunteita, liikkumista, vapaa-aikaa ja luovuutta sekä arvoja. Ja näitä jokaista voi sitten pala kerrallaan lähteä vahvistamaan sellaisen oman reflektoivan työskentelyn avulla. Se taisi olla Annin osuus siinä. Kiitoksia sulle. Tosi paljon sun taisi täytyä tästä siirtyä seuraavaan paikkaankin aika pian. Kiitos. Ja sitten Marjolle seuraavaksi puheenvuoro. No niin, eli tämä meidän keskeinen sanoma tänään tosiaan on, että rohkaisemme hakemaan itselle sitä tarvittavaa tukea. On sanottava toki, että eri hyvinvointialueilla ja kunnissa on tosi paljon eroa näissä julkisissa palveluissa, joten suosittelen lämpimästi ottamaan yhteyttä ja kysymään niistä omista paikallisista asioista alle kouluikäisten kohdalla neuvolasta tai sitten kouluikäisten kohdalla tuolta oppilashuollon suunnasta, ja erityisesti nämä oppilashuollon koulukuraattorit, niin he on sosiaalialan ammattilaisia ja heillä on sitä osaamista ja tietoa sen teidän oman paikkakunnan mahdollisista palveluista myös perheiden ja vanhempien tueksi, tai heillä ainakin on verkostoja sitten selvittää asiat. Periaatteessa toki kuraattorit on nimenomaan oppilaiden tueksi, mutta kyllä sinne vanhemmatkin saa olla yhteyksissä ja kysyä, että vinkkiä tarvittaisiin nyt meidän perheelle. Todennäköisesti se paikka, jonne saattaa olla, että lähdetään ohjaamaan, niin on perheneuvola, jonne toki voi olla myös itse suoraan yhteydessä matalallakin kynnyksellä, ja sieltä tosiaan saa myös sitten lisätietoja oman paikkakunnan muista palveluista, joita voi olla myöskin saatavilla. Ja tosiaan niin kuin todettu, että näissä palveluissa sitten paikkakuntakohtaisia eroja on, ja perheneuvolan osalta ei kannata hämääntyä tuosta neuvolanimikkeestä. Kyllä perheneuvola on tarkoitettu vielä ihan kouluikäisillekin. Ja tuolta Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen eli THL:n lasten, nuorten ja perheiden sosiaalipalveluiden sivulta niin löytyy ihan tämmöisiä yleisiä lisätietoja näistä mahdollisista julkisista palveluista, joissa sitten tosiaan näitä käytännön paikkakuntakohtaisia eroja on, mutta sieltä löytyy semmoista koottua yleistä tietoa, että mitä erilaisia palveluja saattaa olla tarjolla. Ja tuolta THL:n sivuilta löytyy myös koottuna tietoa noista kolmannen sektorin eri toimijoiden vanhempien ryhmistä. Niitä on ihan valtava määrä, mitä kolmannella sektorilla eli järjestötoimijoilla sitten on vanhemmuuteen tukea tarjolla, ja erityisesti sitten vertaistukea, ja muun muassa löytyy tuolta Mannerheimin lastensuojeluliitosta sekä Väestöliitosta, mutta tosiaan tuolla THL:n sivulla on tosi pitkä lista näitä, että mitkä kaikki kolmannen sektorin järjestötoimijat tarjoaa erilaisia vanhempien tukiasioita ja erityisesti sitä vertaistukea. Ja sitten tietenkin, kun me puhutaan tästä neurokirjosta, niin tämän neurokirjon kannalta myös vanhemmille ja läheisille on saatavilla tosi paljon tietoa ja vertaistukea muun muassa sitten tuolta ADHD-liiton, Autismiliiton tai erilaisten oppioiden liitoista, ja löytyy tosiaan myös erilaisia toimintoja ja vertaistukimahdollisuuksia vanhemmille. Eli rohkeasti voi hakea tukea, ja kuormituksen kannalta sanon nyt kuitenkin vielä tämänkin, että jos siellä kuulijoiden joukossa, kun siellä nyt saattaa olla ihmisiä, joilla nyt on jo tätä tosi laajaa verkostoa, ja itse asiassa sekin saattaa joskus tuntua tosi kuormittavalta, kun sitä verkostoa ja palavereja on paljon, ja sekin on tosi tärkeää sit siellä verkostossa sanoa eri toimijoille ääneen, että jos se tuntuu itsestä hirveän kuormittavalta, ja kuitenkin jos tuntuu siltä, että jää itse vanhempana sitten vaille sitä tarvittavaa tukea.
Mutta tosiaan se keskeinen sanoma meillä tänään teille on, että hae rohkeasti tukea ja ota sitä tarjottua ja ehdotettua tukea myöskin vastaan. Kiitos Johanna. Voimme siirtyä seuraaviin asioihin. Kiitos Marjalle. Siinä taisi olla nämä meidän omat varsinaiset sisällöt, mitä tässä webinaarissa vanhemman jaksamisen tueksi tai lähipiirin jaksamisen tueksi esiteltiin. Ja tässä kohtaa kerron, että meillä on marraskuussa tulossa tämmöinen pidempi koulutus tähän samaan teemaan sopien, että siinä ei enää keskitytä pelkästään vanhemman jaksamiseen, vaan ihan sitten niihin käytännön keinoihin, miten siellä arjessa voisi tietyistä tilanteista selvitä paremmin ja tietynlaisia haastavia asioita sitten taklata ja tukea sitä lasta ja samalla tietenkin koko perhettä ja sitä arjen sujuvuutta. Niin tämmöinen koulutus 13. marraskuuta meillä järjestetään. Ja tässä on nyt tämän webinaarin osallistujille meillä tämmöinen erikoishinta, eli tarjotaan tämä 110 euron hintainen koulutus 65 euron hintaan tähän webinaariin osallistuneille ihmisille. Ja tuossa on alekoodi, minkä voi tosiaan katsoa, laittaa nyt heti itselle ylös tai ottaa valokuvan tai katsoa siitä tallenteestakin myöhemmin, mutta samat kouluttajat, me ollaan minä, Marjo ja Anni siellä sitten näitä vinkkejä ja keinoja ja asiantuntijatietoa tarjoamassa ja meidän nettisivuilta löytyy tämä koulutusilmoitus. Eli lämpimästi toivotetaan sinne tervetulleeksi. Ihmisiä saa tosiaan jakaa tietoa eteenpäinkin tästä avoimesta koulutuksesta. Sitten me varmaan siirrytään hyvissä ajoin näitä kysymyksiä käsittelemään ja meillä oli tullut todella runsaasti ennakkokysymyksiä. Marjo ja Ernakin niihin taisi vähän jo tuossa viitata omissa puheenvuoroissaan ja siellä oli todella paljon myös semmoisia kysymyksiä, jotka meni pikkasen ohi tämän webinaarin aihepiirin, että liittyy enemmän ehkä niihin käytännön tukemisiin ja lapsen arjen haasteisiin sitten, kun tänään meidän oli tarkoitus keskittyä tähän vanhemman kuormitukseen ja jaksamiseen, tukemiseen, niin suosittelen tosiaan näiden kysymysten lähettäjiä osallistumaan sitten siihen laajempaan koulutukseen marraskuussa. Mutta tosi paljon oli kysymyksiä myös tähän vanhempien ja perheen jaksamiseen liittyen siellä ennakkokysymyksissä ja sieltä oli hahmotettavissa ehkä 5 tämmöistä isoa teemaa ja edelleen hyvin laajoja kokonaisuuksia, joihin kaikkiin ei pysty tässä tyhjentäviä vastauksia varmastikaan antamaan, mutta paljon oli ihan tähän uupumuksen ja kuormituksen hallinnan, oman hyvinvoinnin rajallisuuteen liittyviä juttuja. Ja siihen tuossa Annin esityksessä mun mielestä tulikin aika kivasti jo niitä ihan käytännönläheisiä keinoja. Ja Erna kanssa avasi aika kivasti, että miten heidän perheessä ja miten hän vanhempana on tätä omaa kuormitusta pyrkinyt säätelemään. Ja ehkä tuli myös esille se, että sekin vähän niin kuin muuttuu koko ajan sen arjen muuttuessa ja lapsen kasvaessa ja vanhemman oivaltaessa lisää. Ja sitten sivuttiin myös tätä toista teemaa, eli vanhempien omat mahdolliset nepsypiirteet ja niiden vaikutus vanhemmuuteen. Mehän tiedetään, että nämä tämmöiset neurokirjon erityisyydet tai neurokirjon ilmiöt kulkee suvuissa, niissä on vahvaa perinnöllisyyttä tutkimusten mukaisesti ja usein vanhemmissa on tunnistettavissa sitten myös samantyyppisiä tai erityyppisiä neurodivergenssejä kuin niissä lapsissakin ja se aiheuttaa sitten omat ilmiönsä sinne perheeseen ja ehkä semmoinen yleinen asia, mihin se monella vaikuttaa, just se Ernankin esille tuoma kuormitus ja se, että vanhempikin kuormittuu niin kuin ehkä korostuneesti tietyissä tilanteissa just nämä aistiasiat ja just mitä siellä ympäristössä tapahtuu ja saattaa tulla niin kuin sen vuoksi semmoisia tunteiden kuumenemisia tai turhautumispiikkejä tai vetäytymistä tai jotain epäjohdonmukaista juurikin siihen, miten sitä lasta sit pystyy hänen niitä tunteita ja muita juttuja vastaanottamaan. Et sen tyyppisiä ehkä voi olla ne lisääntyvät haasteet, mitä tämä vanhemman nepsypiirteet voi sinne tuoda, mutta sitten ajattelen, että se voi tuoda ihan semmoista kullanarvoista niin kuin kykyä myös ymmärtää sitä omaa lasta ja sitä hänen niin kuin,
niitä erityisiä tarpeita ja sitä jotenkin tilannetta, että se on semmoinen vertaistuki, mitä ei kukaan muu oikeastaan voi korvata. Että mä ajattelin, että se on myös, voi olla monissa perheissä semmoinen niin kuin hieno asia ja lahja, että vanhempi ymmärtää ja myös tunnistaa ja ehkä osaa hakea sitä tukea ihan eri tavalla kuin ihminen, jolle ei mitään omaa kokemusta sitten ole tästä asiasta. Että joutuu lähteä vähän niin kuin, eri tilanteesta. No sitten kysyttiin tästä sisarusten roolista, perheen sisäisistä suhteista, riidat, mustasukkaisuus, kiusaaminen, tämmöisiä hankalia niin kuin sisarusten välisiä tilanteita. Ne varmasti korostuu tällaisissa NS-nepsy-perheissä, mutta ajattelen, että nekin on niin yksilöllisiä tilanteet, että niitä täytyy vähän sit tarkastella aina, että mistä ne niin kuin lähtee, mikä siellä perheessä niitä aiheuttaa, että ei ehkä semmoisia yleispäteviä ratkaisuja näihinkään kysymyksiin pysty tällaisessa webinaarissa antamaan, mutta ehkä sellainen ilmiö tulee mieleen, että jos perheessä on selvästi niin kuin yksi lapsi, joka tarvitsee enemmän huomiota ja tukea ja jotenkin vie sen perheen voimavaroja enemmän kuin ne muut, niin se on ehkä sitten semmoinen tärkeä asia huomioida, että vaikka ne muut sisarukset sitten olisi jotenkin helpompia tai vaivattomampia, niin että jotenkin että hekin ansaitsisivat sitä huomiota ja omaa aikaa ja heihin keskittymistä ja vanhemman semmoista jakamatonta huomiota, minkä varmasti moni tietää, ja tämä voi olla myös semmoinen yksi kuormitusta tuova asia sinne perheeseen, mutta kyllä se tuntuu tärkeältä sanoa tässä ääneen. Lähtikö mun jako pois vai näkyykö teille muille vielä? Sanoiko sä Marjo vaikka? Näkyy. Kiva, mulla itseltä lähti se jostain syystä tuossa pois, mutta mennään ilman. Siellä oli sisarusten roolin jälkeen vielä sitten ne uusperheen kysymykset, ja siinä ehkä tekee mieli sanoa se, että siinä tulee niin kuin omana kaiken näiden muiden asioiden lisänä sitten se, että saattaa olla niin kuin niistä lähtökohtaisesti, niin saattaa perheet yhdistyä ja sitten tulee niin kuin erilaisia taustoja ja erilaisia perhekulttuureita tavallaan, ja sitten siinä tulee semmoinen tämän kaiken lisäksi tämmöinen kulttuurien välinen kohtaaminen, voi olla erilaisia odotuksia ja standardeja ja tapoja tehdä, niin siinä täytyy sitten ihan eri tavalla taas sitten aikuisten kesken ensisijaisesti neuvotella ne asiat, että miten tässä meidän uusperheessä nämä asiat hoidetaan, että se varmasti aiheuttaa omat juttunsa ja taas erittäin perhekohtaista, että mitä siinä sitten kannattaa missäkin tilanteessa tehdä. Vertaistuesta, konkreettisesta arjen avusta, vanhempien omista voimavaroista oli monenlaisia kysymyksiä. Me annettiinkin tuossa Marta ja Marjo antoi omassa esityksessään vinkkejä siitä, että mistä lähtee hakemaan. Puhuttiin näistä perheryhmistä ja itsekin korostin sitä, että se on todella tärkeää, että vanhempi pääsee jakamaan niitä omia kokemuksia ja puhumaan niistä tunteista ja saamaan sitä niin kuin semmoista kokemusta, että kuuluu johonkin porukkaan ja että häntä ymmärretään, ja se on tärkeää myös sitten niin kuin lapsille. Ja myös tämä konkreettinen arjen apu ja sen saaminen silloin, kun sitä tarvitaan. Että mistä se milloinkin tulee, se on sitten eri kysymys ja tilanne ja perhekohtaista, mutta sen salliminen itselle ja sen ymmärtäminen, että joskus me kaikki niin kuin tarvitaan toisia ihmisiä ja se on ihan ok ja sitä apua pitää rohkeasti hakea, ja sen hakeminen vanhemmalle tarkoittaa samalla myös niin kuin lapsen hyvinvoinnin turvaamista, ja siitä ei pidä niin kuin tinkiä tai tuntea huonoa omaa tuntoa. Ehkä tällaisia ajatuksia näistä ennakkokysymyksistä pystyy tässä yhteisesti antamaan tai jakamaan, mutta mentäisikö me sitten katsoa, että mitä kysymyksiä siellä on mahdollisesti tullut tämän webinaarin aikana. Mulla ei itsellä nyt ole pääsyä sinne, mutta oliko se niin, että Maiju sieltä pystyy niitä nostamaan? Täällä on pientä keskustelua ollut, mutta sitten ihan suora kysymyskin Elinalta. Hän kertoi aika raskaasta taustastaan tuossa noin pitkän pätkän, mutta nyt hän pohtii, että hän on ihan loppuun palannut YH ja vuosien aikana on paljon pitkiä sairaslomia ja poissaoloja työelämästä. Ja nyt hän miettii, että onko huostaanotto se viimeinen vaihtoehto, että saisi levätä, kun tukiverkostoa ei ole. Miten saisin lapselle sijaishoitajan edes joskus? Uupumus aiheuttaa masennusta ja kierre on valmis. Tämmöinen. Joo. Kuulostaa todellakin niin kuin haastavalta tilanteelta ja siltä, että sitä apua tarvitsee nyt hakea sieltä palvelujärjestelmästä, että ei pidä tietenkään
yksin jäädä tuollaisen tilanteen kanssa. Ja kuten Marjo puhui, niin se on sitten taas hirveän alueen riippuvaista, että mikä se on sitten se paikka, mistä sitä apua saa. Ja viime kädessä niin kuin lastensuojeluhan on myös lasten edun palvelija. En tarkoita, että niin kuin en halua, että viesti on se, että huostaanotto on hyvä ratkaisu yhtään mihinkään, mutta tarkoitan sitä, että on hyvä myös myöntää, että jos tuntuu siltä, että oikeasti tarvitsee sitä apua ja hakea sitten sitä sitten ihan mistä vaan apua saa. Onko Marjolla tai Ernalla jotain kommentoitavaa tähän kysymykseen? Joo, mä sanon kanssa tuosta, että tosiaan, että välttämättä huostaanotto se viimeinen, mutta että ihan ei sitä lastensuojeluilmoitusta kannata myöskään pelätä. Että siinä vaiheessa, jos niin kuin vanhemman omat voimavarat on ihan lopussa, niin totta kai se vaikuttaa siihen lapseen. Ja se voi tehdä ihan hyvin, jos tuntuu, että omat voimavarat on loppu, niin siihen voi pyytää myöskin tukea vaikka sieltä koulun oppilashuollon puolesta, ja sen voi tehdä yhdessä. Ja se ei tosiaan, se lastensuojeluilmoitus ei koskaan tarkoita sitä, että sieltä nyt tullaan ja viranomainen vie välittömästi lapsen pois, niin ei missään tapauksessa, vaan nimenomaan, että siinä lähdetään selvittämään sitä tilannetta. Ja se on hyvin usein myös avannut keinoja sit sinne tuen saamiseen ihan oikeasti tämä lastensuojeluilmoituskin. Että ei pidä pelätä sitäkään. Oikein hyvä puheenvuoro. Joo, mulla ei varmaan sinällään tuohon kauheasti niin kuin, lisättävää muuta kuin, että kovin paljon voimia ja jotenkin niin kuin sitä, että toivottavasti niin kuin löytyy edes niin kuin jotain niitä, edes niin kuin sitä jotain pientä hengähdyspaikkaa tai tukea tai apua johonkin, mutta tässä on niin kuin ehkä sellainen, mikä me monet pystytään niin kuin siihen niin kuin yhtymään, että palvelurakenteessa on tiettyjä ongelmakohtia, joissa ei vaan niin kuin ehkä ne tietyt tarpeet tule kohdatuksi. Ja itsekin monta kertaa miettinyt tavallaan, että minkä tyyppistä lasten hoitoapua tarvitsisin. Jotain on mahdollista saada, mutta se ei sitten niin kuin toimi juuri siihen, mitä niin kuin esimerkiksi meidän perheessä niin kuin tarvittaisiin tai jotenkin ja sitten tällaiset just, että jonnekin pitkälle ja sitten onko se sille lapselle niin kuin hyväksi loppujen lopuksi tällaiset järjestelyt, niin kyllä tässä niin kuin haasteita on ja näitä oikeuksia me joudutaan kyllä taistelemaan, että paljon voimia ja toivottavasti löytyy jotain ratkaisuja ja kannustaisin katsomaan sitä järjestöjen tarjoamaa puolta myös, eli sieltä voisi löytyä ehkä nopeastikin jotain tukiperhekuvioa tai jotain edes niin kuin tukiaikuiskuvioa vähän siihen itselle. Ja katsoin tuossa vielä, kun Elina jatkoi tuota, niin tosiaan, että sieltä saattaa löytyä myös vertaistukea tämmöisiin tosi rankkoihin juttuihin, että ei saa, niin suosittelen kyllä lämpimästi, että löytyisikö sieltä järjestöpuolelta, niin siellä saattaa olla hyvinkin ihmisiä, jotka ovat samankaltaisessa tilanteessa ja miten on saatu ratkaistua, että ei ole ihan sellaista nyt yksiselitteistä vinkkiä antaa itsellä, kun ei tiedä paikkakuntia tai muuta, mutta suosittelen, että löytyisikö sieltä tukea tähän asiaan. Rankka tilanne. Tsemppiä toivotan Elinalle tosi paljon, että todella rankka. Joo. Oliko siellä, Maiju, jotain muuta keskustelua tai kysymyksiä? No kysymyksiä ei ollut, mutta tuli Ernan puheenvuorosta tuli ihanan positiivinen puheenvuorokommentti. Ja sitten Erna on täällä itse aloitellut pari keskustelua ja sitten siellä on minun palautepyyntö. Että tässä näin. Joo, no, mutta sehän on tavallaan hyvä, jos se on mitään kauhean epäselvää ainakaan jäänyt ihmisille. Ja tosiaan, kuten puhuttu, tämä on niin iso aihe, että tässä ei pysty kaikkea varmaan kysymäänkään tai vastaamaankaan. Ja sekin on ihan ok. Mä kannustaisin kaikkia vielä, että joko nyt sinne Q&A-osuuteen tai sinne laittamaan ajatuksia tai kertomaan siitä, että minkä tyyppisiä niin kuin tilaisuuksia, koulutuksia, jotain, mistä teemasta tietoa te kaipaatte ja samaten siellä on paikkoja meidän siellä palautekyselyssä. Eli tietysti pyritään niin kuin tarjoamaan ja vastaamaan siihen, että millaista tarvetta on, niin siihen tuottamaan sitten niin kuin tietoa ja palveluja, niin kertokaa meille ihmeessä, mitä vielä puuttuu teidän kokemuksen mukaan kentältä. Niin katsotaan, mitä voidaan tehdä. Siellä oli ainakin palautelomakkeessa paikka myös tälle, että jos haluaa sinne vastailla, mutta voi myös tuohon Q&A-osioon laittaa.
Joo, ja tosiaan vielä ehtii esittää uusiakin kysymyksiä. Tässä me ollaan joitakin minuutteja vielä aikaa. Täällä Anna-Riina laittoi, että kiitos, tärkeä aihe. Mä voin antaa vielä yhden käytännön vinkin, kenellä on sen ikäisiä lapsia, että kattelette Pikkukakkosesta ohjelmia, niin yksi, mikä meillä perheessä tuonut hyvää keskustelua ja oivalluksia sisaruksille ja kaikille niin on tuo Yle Areenassa näkyvä Mauno. Maunoa kannattaa katsoa. Mauno katselee maailmaa vähän eri vinkkeleistä. Kiitos Ernalle vinkistä. Onko Erna sulla jo herännyt tässä, kun sä kuulit nyt meidän asiantuntijan näkemyksiä ja sulla on sun oma ainutkertainen näkemys, paljon kerroitkin ja viittasit, mutta oliko jotain semmoista, mikä sulle heräsi kysymyksenä tai kommenttina niistä meidän muiden puheenvuoroista? Ei varmaan sillä. Mä mietin, että taitaa aina sitä sellaista, niin kuin Annilla oli mun mielestä tosi hyviä, niin kuin, ja kyllähän niitä paljon itsekin lueskelee ja joka paikasta selvittelee, että mitkä aina on niitä, että mikä sitä arkea mahdollisesti voisi niin kuin joskus helpottaa. Ja sitten niin kuin mä itse siinä sanoin, niin sitten se menee vähän niin kuin kokeilun kautta. Ja niin kuin, että mikä niin kuin toimisi sitten just meillä tai näin, mutta ehkä mä sieltä nyt nappasin korvan taakseni sellaisen, että kun omat lapset tässä saavat vähän ikää lisää ja näin, niin ehkä enemmän voisi alkaa vielä, kyllä mä nytkin olen puhunut meillä sellaisista, että meillä on tiettyjä niin kuin yhteisiä lepohetkeä ja mä sanotaan sitä, että nyt äiti tarvitsee tässä myös levon, mutta ehkä vielä jotenkin sitä rytmittämistä ja sanottamista selkeämmin, että missä niitä lepohetkiä tarvitaan, niin sen mä nappasin sieltä nyt vielä vähän sillä tarkemmin mietintää. Joo. Täällä tuli yksi kysymys vielä. Saanko? Joo, ole hyvä. Onko vinkkejä, miten keskustella vanhemman väsymyksestä kautta uupumuksesta lapsen kanssa? En missään nimessä halua vahingossakaan syyllistää lasta tilanteesta. Tähän liippasi aika hyvin tähän, mistä just keskusteltiin ja mikä tavallaan voisi olla aika positiivinen ja kiva ja syyllistämätön tapa toi, että sitä sinne yhteiseen viikko-ohjelmaan vaan niin kuin aikatauluttaa ja siinä samalla niin kuin tulee todenneeksi sen, että äiti tarvii kanssa tai isä tarvii sitä lepoa ja jos sitä joskus tarvii vaikka tämmöisen niin kuin uupumuksen tai erityisen väsymyksen vuoksi enemmän, niin sitä voisi niin kuin sitä kautta tuoda sinne viikkoaikatauluun lisää ja sanoa, että nyt sitä tarvitseekin sitten enemmän, koska äitiä väsyttää tai muuta. Että voisiko toi toimia semmoisena mukavana keinona myös siihen. Yksi, mitä mä siis sanotan, en tiedä onko hyvä, mutta ehkä Johanna ja Marjo voi vaikka kommentoida, mutta meillä käytetään ihan puheessa sellaista, että meidän kaikkien aivot toimivat eri tavalla. Ja äitin aivot toimii nyt näin ja äitin aivot on nyt niin kuin väsyneet ja ne tarvitsee nyt levon ja että meidän kaikkien aivoissa on vähän erilaiset systeemit, miten ne toimii. Tätä kautta me ollaan tämmöisiä aivotyyppejä. Joo, ja mä ajattelen, että ylipäänsä kaikki toi sanottaminen, niin kuin psykologina ajattelen, että se on aina hyvä, että sanoo kaikki tarpeet aika silleen, ei nyt suodattamattomasti, mutta kuitenkin, niin kuin, että kaikesta voi puhua, että on se sitten väsymys tai mikä tahansa semmoinen, että nyt tarvii tehdä jotain ja nyt ei voi tehdä jotain kivaa, koska on pakko välillä tehdä tätä toistakin, niin kuin mikä on äidin tarve tai vanhemman tarve, niin mun mielestä se on aina niin kuin ihan hyvä juttu. Jos se vaan tunnistaa, että se on toisille helpompaa ja toisille se tulee vähän niin kuin ehkä liian myöhäänkin, kun huomaa, että on jo vaikka hermot mennyt tai on jo tehnyt jotain, mitä ei olisi halunnut tehdä, koska oli väsynyt ja ei ollut itsekään sitä oikein ehtinyt tunnistaa. Että harjoitteluahan se vaatii ja ei siinä kukaan ole täydellinen, että pystyisi etukäteen heti jo kaiken hienosti sanottamaan lapsen tasoisesti ja tunnistamaan, mutta että siihen voisi pyrkiä. Joo. Täällä tuli, vielä ehditään pari minuuttia aikaa. Onko mahdollista saada tukea perheeseen ilman diagnoosia? Esim. Tukiaikuista YM, että vanhempi saa omaa aikaa ja lepoa, vai pitääkö olla diagnoosi? Marjohan totesi tuossa jo alussa, että koulusta saatava tukihan ei vaadi sitä diagnoosia, mutta mitäs Marjo, onko sinulla tietoa noista muista tuen
tuen paikoista, että Niin. missä kaikissa vaaditaan ja mitä. Mä voin sanoa tähän väliin sen verran, että perheneuvolaan pääsee täysin ilman diagnooseja Kyllä. ja siellä pystyy lähteä käsittelemään ja riippuen tietysti hyvinvointialueesta ja näin, niin siis saa juuri näitä tiettyjä kotiapuja, perheapuja. Mulle on tarjottu niin kuin lastenhoitoapua ja muuta niin kuin myös ja näin, että ottaa vaan sieltä lähtee selvittämään. Riippuu paljon alueista. Mullakin on kyllä Kyllä. käsitys, että perhe saa apua ja niin kuin, että jos on kuormittava tilanne ja lapset, niin kuin lapsiperhe tarvitsee tukea, niin se ei kyllä ole niin kuin diagnoosista riippuvasti. Se diagnoosi tarvitsee lähinnä kuntoutuksia ja tämän tyyppisiin yksilöllisiin interventioihin, vai mitä Marjo oli täydentämässä? Joo, ihan juuri tätä samaa, että sitten on tietenkin niitä paikkakuntakohtaisia eroja. Valitettavasti näin täällä Suomen maassa on, että näitä on, että mitä sitten on milläkin paikkakunnalla aina saatavilla sitä palvelua, mutta ei sitä, että kannattaa ehdottomasti lähteä selvittämään sitä, että mikä Joo. siellä omalla paikkakunnalla se tilanne on, että siihen ei kyllä diagnoosia tarvita. Se on hyvä. Ja hei, nyt meillä rupeaa aika täyttymään, niin sanotaanko me tässä kohtaa sitten kaikille lämpimästi kiitoksia, että saavuitte paikalle ja kiitoksia, että saatiin jakaa tietoa ja toivottavasti joku innostuu tuonne toiseen koulutukseen tulemaan ja toivotetaan tsemppiä kaikille jatkoon ja sinne arkeen ja niiden hyvien asioiden tunnistamista myös muistakaa tehdä. Ja Kiitos. palautekyselyyn vastatkaa. Ja Joo, Maijulla vielä kyllä. jotain. Oli vaan sanomassa kiitos ja voidaan varmaan lopetella tilaisuutta. Joo, kiitoksia Yes. kaikille. Kiitos kaikille. Mukavaa päivää. Kiitos. Kiitos.